Nyt löytyikin aika hieno mesta. Ihan kuin jostain, ei tää ole edes todellista. Tai näyttää jotenkin niin hienolta, että ei tällaisia... Harvoin näkee tämmösiä mestoja. Ihan kuin jostain sadusta. Tai ehkä tää elämä onkin jotain satua vaan. Niin kuin se eräs iso kirja. Mut ei nyt aleta siitä taas jauhamaan. Eikä siitä eräästä tyypistä, ketä siihen uskoo, siihen kirjaan. Uskoo satuihin.